Nimeni on Jenni. Kun olin pieni tyttö, asuin pienellä saarella. Perheeni oli rikas ja hyvin tärkeä. Monet ihmiset tunsivat sukunimemme ja puhuivat meistä usein. Perheeseeni kuuluivat äitini, isäni ja isosiskoni. Asuimme saarella suuressa talossa yhdessä. Siskoni oli 6 vuotta minua vanhempi. Siksi emme leikkineet silloin paljon yhdessä. Olin vasta 12, kun siskoni meni naimisiin. Muistan yhä hyvin hänen hääpäivänsä. Monet ihmiset tulivat kotiimme. He nauroivat, lauloivat ja juhlivat yhdessä. Kaikki olivat onnellisia, vain minä en. Olin surullinen. Tänä päivänä olin hyvin surullinen. Siskoni lähti uuden miehensä kanssa ja muutti kauas Helsinkiin. Hän oli aina ystävällinen minulle ja usein mukavampi kuin oma äitini. Siskoni oli tärkein ihminen elämässäni. Äitini ja isäni eivät rakastaneet minua paljon. He toivoivat poikia. He eivät juuri välittäneet minusta. Vuosi siskoni häiden jälkeen saapui kirje hänen mieheltään. Kirjassa luki, että siskoni oli sairas. Hän halusi tulla kotiin ja olla perheensä luona. Olin hyvin surullinen, kun kuulin hänen sairaudestaan. Olin myös todella huolissani hänestä. Samaan aikaan olin iloinen, että hän tahtoi palata kotiin. Toivoin, että hän paranisi luonamme. Isäni sanoi, että hän lähtisi Helsingistä sunnuntaina. Tiistai-iltana heidän piti saapua luoksemme. Koko päivän odotin heitä. Päivä tuntui minusta hyvin pitkältä. Tunti tunnilta kului, mutta he eivät tulleet. Menin yhä uudelleen ikkunan luo ja kuuntelin ulos. Toivoin joka kerta kuulevani vihdoin jonkin äänen. Taivas tummeni hitaasti ja yö saapui. Pian oli keskiyö, mutta en voinut nukkua. Makasin hereillä sängyssäni ja ajattelin siskoani. Kuuntelin yhä uudelleen hiljaista yötä. Yhtäkkiä, noin kello 1, kuulin äänen kaukaa. Se oli hiljainen, mutta tiesin kuulleeni jotakin. Hypähdin heti ylös sängystä ja juoksin nopeasti olohuoneeseen. He ovat täällä, he ovat täällä, huusin isälle innokkaasti. Hänkin nousi heti. Avasimme yhdessä nopeasti ulko-oven, jotta näimme paremmin ulos. Ulkona oli pimeää ja hyvin hiljaista. Seisoimme ovella ja odotimme. Muutaman minuutin kuulimme vain tuulen yössä. Sitten kuulimme äänen taas. Se kuulosti ihmiseltä, joka itki kaukana pimeässä. Ääni oli surullinen ja pelottava. Mutta emme nähneet ketään. Edessämme oli vain musta yö. Tiellä ei ollut valoja eikä ihmisiä. Astuimme hitaasti talon eteen ja katselimme ympärillemme. Halusimme tervehtiä siskoani ja kantaa hänen laukkujaan, mutta kukaan ei tullut. Kukaan ei astunut esiin pimeydestä. Kaikki pysyi hiljaa. Katsoin isääni ja hän katsoi minua. Emme kumpikaan ymmärtäneet, mitä oli tapahtunut. Olen varma, että kuulin äänen, hän sanoi hiljaa. Niin, vastasin. Minäkin kuulin sen, isä. Mutta missä he ovat? Jäimme vielä hetkeksi seisomaan ulos ja odottamaan. Ehkä toivoimme, että he sittenkin ilmestyisivät, mutta yö pysyi tyynenä ja kylmänä. Lopulta menimme sanakaan sanomatta takaisin taloon. Sillä hetkellä tunsimme molemmat outoa pelkoa sydämissämme. Seuraavana päivänä tuli mies talollemme. Hän toi hyvin surullisen uutisen. Vakavalla äänellä hän sanoi, että siskoni on kuollut. Sunnuntaina hän sairastui yhtäkkiä pahasti. Maanantaina hän voi vielä huonommin ja kärsi kovista kivuista. Tiistai-aamuyönä, noin kello 1, hän kuoli lopulta. Juuri silloin isä ja minä seisoimme ulkona talon edessä ja odotimme häntä. Kun kuulin tämän, tunsin syvän kivun sydämessäni. En voinut uskoa sitä ja kyyneleet nousivat heti. En ole koskaan unohtanut tuota yötä. Pitkään muistin, että seisoimme ulkona juuri kun siskoni kuoli. Seuraavat 2 vuotta olin hyvin surullinen. Elämäni tuntui tyhjältä
ja hiljaiselta. En löytänyt iloa melkein mistään. En halunnut tehdä mitään ja puhuin harvoin muille ihmisille. Usein istuin kauan yksin ja ajattelin siskoani ja iloisia aikoja hänen kanssaan. Siskoni mies meni pian naimisiin toisen nuoren naisen kanssa Helsingissä. Kun kuulin siitä, suutuin kovasti. Minusta tuntui, että hän unohti siskoni aivan liian nopeasti. En ymmärtänyt, miten hän saattoi aloittaa uuden elämän niin nopeasti. Se teki minut sekä surulliseksi että pettyneeksi. Nyt olin ainoa lapsi rikkaassa ja tärkeässä perheessämme. Siksi monet miehet alkoivat jo varhain käydä talossamme. Ennen kuin täytin 14, he tulivat tutustumaan minuun. Jotkut puhuivat ystävällisesti kanssani ja kertoivat elämästään. He kehuivat minua ja halusivat viettää aikaa kanssani. Tiesin, että monet heistä halusivat naida minut, mutta en oikeasti pitänyt kenestäkään heistä. Sydämessäni olin vielä aivan liian nuori avioliittoon ja ajattelin yhä usein siskoani. Kun olin 16, äiti vei minut Helsinkiin. Matka oli minulle aivan uusi kokemus. Olin aiemmin nähnyt vain vähän suurta maailmaa. Kotimme oli rauhallinen ja pieni, mutta Helsinki oli aivan toisenlainen. Kaupunki oli paljon isompi ja äänekkäämpi. Kaduilla oli ihmisiä kaikkialla. Oli paljon kauppoja, autoja ja toreja. Kauppiaat huusivat tarjouksiaan ja joka puolella kuului ääniä ja musiikkia. Kaikki oli minulle uutta ja jännittävää. Äiti sanoi minulle, Helsinki on suuri kaupunki. Täällä tapaamme rikkaampia ja kiinnostavampia miehiä kuin kotona. Täältä löydämme sinulle helposti hyvän aviomiehen. Hän puhui tästä asiasta usein ja toivoi, että menisin pian naimisiin. Se oli hänelle hyvin tärkeää. Aluksi tunsin oloni suuressa kaupungissa vielä vieraaksi. Kaikki oli minulle niin uutta, mutta ajan mittaan aloin tottua siihen. Vähitellen tulin siellä onnellisemmaksi. Tutustuin moniin ystävällisiin ihmisiin. Jotkut nuoret naiset tulivat pian ystävikseni. He näyttivät minulle kaupungin kauneimmat paikat ja kertoivat paljon tarinoita. Joskus kuljimme yhdessä kaduilla ja katselimme kauppoja. Toisina päivinä kävimme pienissä juhlissa tai tapasimme teelle. Lähes joka ilta menimme tanssimaan. Suurissa saleissa soi musiikki ja siellä oli paljon nuoria ihmisiä. Huoneet olivat valoisia ja täynnä naurua. Monet nuoret miehet tulivat juttelemaan kanssani. He pyysivät minua tanssimaan ja kysyivät paljon asioita. Toiset kertoivat matkoistaan, toiset työstään tai perheestään. Kuuntelin heitä mielelläni. Vähitellen aloin taas nauraa ja nauttia elämästä. Sydämeni tuntui kevyemmältä kuin ennen. Suru oli yhä olemassa, mutta ei enää niin voimakas kuin ennen. En enää ajatellut kuollutta siskoani joka päivä. Joskus muistin hänet, mutta muisto ei enää sattunut niin paljon. Ensimmäistä kertaa pitkään aikaan tunsin taas iloa elämässäni. Aloin uskoa, että ehkä minullakin voisi olla hyvä tulevaisuus. Mut äiti ei silti ollut tyytyväinen. Hänellä oli vain yksi suuri toive. Hän halusi löytää minulle miehen nopeasti. Lähes joka päivä hän puhui tästä aiheesta. Hän sanoi usein, että hyvän perheen nuori nainen ei saisi odottaa liian kauan. Hänen mielestään hyvä avioliitto oli elämän tärkein asia. Eräänä iltana, juuri ennen nukkumaan menoa, hän tuli huoneeseeni. Hän istui rauhassa tuolille ja katsoi minua pitkään. Tunsin heti, että hän halusi puhua jostakin tärkeästä. Sitten hän sanoi, tiedätkö herra Petterin? Kyllä vain, vastasin heti. Se on se ruma vanha mies Turusta. Äiti katsoi minua ankarasti. Hän ei ole ruma eikä vanha Jenni, hän sanoi nopeasti. Hän kuuluu hyvin rikkaaseen ja arvostettuun sukuun. Lisäksi hän on erittäin arvostettu mies. Monet tuntevat hänet ja puhuvat hänestä hyvää. Ja
Hän haluaa mennä kanssasi naimisiin. Hän sanoo pitävänsä sinusta paljon. Hän rakastaa sinua. Katsoin äitiäni yllättyneenä. Ajatukseni olivat aivan sekaisin. Hän rakastaa minua ja haluaa naida minut. Minut? Ei kai se voi olla totta. Mutta hän erehtyy, äiti, sanoin lopulta. En rakasta häntä. En voi mennä naimisiin miehen kanssa, jota en rakasta. Ajatus tuntui minusta hyvin väärältä. Halusin päättää itse, kenet joskus menisin naimisiin. Äiti pysyi rauhallisena ja jatkoi hiljaa. Ajattele vielä, Jenni, hän sanoi. Hän on hyvä mies. Hänellä on rahaa, kaunis, talo ja tärkeä suku. Monet nuoret naiset olisivat iloisia tällaisesta tarjouksesta. Olet hyvin onnekas nuori nainen. Sinun pitäisi olla kiitollinen. En tiennyt, mitä vastaisin. Tunsin oloni epävarmaksi ja hämmentyneeksi. Äiti nousi hitaasti ja meni ovelle. Ennen kuin hän lähti huoneesta, hän katsoi minua vielä vakavasti. Sitten hän lähti ja jätti minut yksin monien ajatusteni kanssa. Istuin pitkään hiljaa huoneessani ja mietin. Äitini sanat pyörivät yhä päässäni. Herra Petteri oli mukava ja ystävällinen mies. Hän puhui aina rauhallisesti ja kohteliaasti minulle. Mietin, oliko äidilläni ehkä oikeus. En rakastanut häntä. En. Mutta pidin hänestä ja tunsin usein rauhaa hänen lähellään. Kun hän puhui kanssani, hän kertoi kiinnostavia asioita matkoista, kirjoista ja muista kaupungeista. Nämä keskustelut miellyttivät minua paljon. Kuuntelin häntä mielelläni ja unohdin joskus murheeni. Kotona, äidin ja isän luona olin harvoin onnellinen. Talossamme oli usein hiljaista ja kylmää. Puhuimme vähän keskenämme, mutta kun puhuin hänen kanssaan, vointini parani ja tunsin vähemmän yksinäisyyttä. Mä valvoin koko yön ja mietin kaikkea. Kuvittelin yhä uudelleen tulevaa elämääni. Seuraavana aamuna näin äidin aamiaisella. Hän odotti vastaustani ja katsoi minua tarkasti. Tiesin, että hän halusi kuulla päätökseni. Pienen hetken kuluttua sanoin vain yhden sanan. Kyllä. Äitini hymyili heti tyytyväisenä. Näki, että hän oli hyvin iloinen vastauksestani. Pian alkoivat häävalmistelut. Herra Petteri ja minä menimme naimisiin seuraavana keväänä. Juhlaamme tuli paljon ihmisiä. Oli musiikkia, hyvää ruokaa ja monta vierasta tärkeistä suvuista. Kaikki puhuivat, nauroivat ja onnittelivat meitä. 2 päivää häiden jälkeen hyvästelimme perheeni ja matkustimme Turkuun. Matka kesti useita päiviä ja kaikki oli minulle uutta. Matkalla näin monia paikkoja, laajoja peltoja ja pieniä kyliä. Joskus näin ihmisiä töissä pelloilla. 3 päivän jälkeen saavuimme vihdoin perille. Silloin näin ensimmäistä kertaa mieheni suuren talon. Se seisoi rauhallisen Aurajoen lähellä. Talossa oli paljon tilaa ja sitä ympäröi laaja puutarha. Puutarhassa kasvoi vanhoja puita ja värikkäitä kukkia. Joka puolella kuului lintujen laulua oksissa. Taivas oli kirkas ja sininen, ja ilma tuoksui keväältä. Seisoin mieheni vieressä ja katselin pitkään ympärilleni. Tunsin sillä hetkellä suurta onnea. Kaikki näytti rauhalliselta ja ystävälliseltä. Ajattelin, että voisin ehkä aloittaa täällä hyvän elämän. Tule, rakas, sanoi mieheni hymyillen. Sinun täytyy tulla sisään ja tavata Martta. Hän on työskennellyt täällä jo monta vuotta. Hän kokkaa, siivoaa ja tuntee talon läpikotaisin. Kävelimme yhdessä suuren ulko-oven läpi. Sisällä oli lämmintä ja kodikasta. Siellä tapasin Martan. Hän oli ystävällinen vanha nainen, jolla oli hymyilevät siniset silmät. Hänen kasvonsa olivat rauhalliset ja lempeät. Hän tervehti minua lämpimästi ja iloitsi tutustumisesta. Sen jälkeen hän näytti minulle koko talon. Huone huoneelta kuljimme pitkiä käytäviä. Joka paikassa oli kauniita huonekaluja ja suuret ikkunat toivat sisään paljon valoa.
Kaikki näytti siistiltä ja hiljaiselta. Yhtäkkiä tunsin suurta iloa ja myös hieman jännitystä. Kaikki oli minulle uutta ja aloin uskoa, että tänne voisi tulla uusi ja onnellinen elämä. Olin todella iloinen, että olin siellä. Talo tuntui ystävälliseltä ja elävältä. Keittiöstä kuului naisten laulua, kun he valmistivat ruokaa. Olohuoneissa miehet sytyttivät tulia suuriin takkoihin. Koirat ja kissat juoksivat joka puolella taloa. Jotkut eläimet nukkuivat rauhassa nurkissa, toiset seurasivat meitä uteliaina käytävillä. Kaikki tuntui lämpimältä ja iloiselta. Näki selvästi, että monet ihmiset työskentelivät ja elivät täällä. Talo oli täynnä ääniä ja liikettä. Tulkaa kanssani, hyvä rouva, Martta sanoi ystävällisesti. Näytän teille makuuhuoneenne. Sitten kannamme matkalaukkunne ylös ja voitte peseytyä ennen illallista. Nyökkäsin ja seurasin häntä pitkää käytävää pitkin. Nousimme portaat ja jatkoimme hitaasti eteenpäin. Askeleet kopisivat hiljaa lattiaan. Pian pysähdyimme suuren ruskean oven eteen. Tässä on huoneenne, Martta sanoi ja avasi oven. Astuin yhden askeleen eteenpäin ja katsoin sisään. Yhtäkkiä pysähdyin. Pelko teki minut kylmäksi. Edessäni seisoi jokin iso ja musta. En tiennyt, mikä se oli. Ensin ajattelin, että se on vain vanha takki, mutta takki seisoi suorassa, kuin joku olisi sen sisällä. Silti paikalla ei ollut ihmistä. Vain tuo tumma, hiljainen hahmo huoneessani. Hypähdin nopeasti taakse ja otin askeleen pois ovelta. Sydämeni löi hyvin nopeasti ja olin kovin peloissani. Onko kaikki kunnossa, hyvä rouva? Martta kysyi yllättyneenä. Ei, ehkä se ei oo mitään, vastasin nopeasti. Mutta luulen nähneeni siellä jotakin. Kun avasitte oven, luulin näkeväni suuren mustan takin seisovan huoneessa. Samassa Marttan kasvot muuttuivat aivan valkoisiksi. Hän näytti hyvin säikähtäneeltä. Mikä hätänä? Kysyin häneltä. Nythän sinäkin pelkäät. Martta katsoi nopeasti huoneeseen ja sitten takaisin minuun. Jotakin pahaa tapahtuu, hän kuiskasi. Kun joku tässä talossa näkee mustan takin. Se tuo onnettomuutta herra Petterin perheelle. Näin sen kerran, kun olin vielä lapsi. Seuraavana aamuna vanha herra Petteri kuoli. Siitä lähtien kaikki täällä uskovat tähän merkkiin. Monet talon ihmiset puhuu siitä yhä tänään. Ja nyt te olette nähneet sen, hyvä rouva. Minulla on todella huono tunne. Menimme sitten alas illalliselle. Yritin pysyä rauhallisena, mutta sydämeni pelkäsi. Ajattelin yhä mustaa takkia huoneessani. Silti en kertonut miehelleni asiasta. En halunnut hänen huolehtivan. Toivoin myös, että kyse oli vain erehdyksestä ja että kuvittelin kaiken. Halusin vain unohtaa oudon kokemuksen ja olla taas onnellinen. Seuraavana päivänä herra Petteri ja minä menimme yhdessä kävelylle. Halusimme katsoa taloa ja puutarhaa. Halusin oppia tuntemaan uuden kotini paremmin. Aurinko paistoi ja puutarha näytti hyvin kauniilta. Puita ja kukkia seisoi kaikkialla. Ilma oli raikas ja hiljainen. Kuuli vain lintujen laulun puissa ja joen hiljaisen veden. Katsoin miestäni ja sanoin, pidän tästä talosta ja kaikista ihmisistä täällä. Ja olen täällä onnellinen kanssasi. Se on paljon parempi kuin vanha kotini. Mieheni ei vastannut heti. Hän pysyi pitkään vaiti, hän käveli hitaasti vierelläni ja katsoi maahan. Näytti siltä, että hän ajatteli jotakin tärkeää. Hänen kasvonsa olivat vakavat ja askeleensa olivat hitaat. Sitten hän pysähtyi yhtäkkiä ja kääntyi minuun. Hän otti käteni ja katsoi minua vakavasti. Jenni, kuuntele minua tarkasti, hän sanoi. Minun täytyy pyytää sinulta jotakin. Mene vain talon etuosan huoneisiin.
Voit mennä myös takaosan huoneisiin tai pieneen puutarhaan takaoven luona, mutta älä mene koskaan vielä kauemmaksi taakse. Lupaa minulle se. Ymmärrätkö minua, Jenny? Hänen kasvonsa olivat hyvin kalpeat ja hän näytti surulliselta. Ymmärsin hänen sanansa, mutta en ymmärtänyt syytä. Kysyin mielessäni, miksi hän oli yhtäkkiä niin vakava. Helsingissä hän hymyili usein ja puhui ystävällisesti minulle. Mutta täällä Turussa hän oli toisenlainen. Hän hymyili tuskin koskaan ja nauroi. Melkein ei koskaan. Joskus hän näytti jopa pelokkaalta. Ehkä talon takaosa on vaarallinen, ajattelin. Ehkä siellä on jotakin, mitä en saa nähdä. Halusin kysyä häneltä lisää, mutta hän ei puhunut siitä enää. Palasimme hiljaa takaisin taloon. Kumpikaan meistä ei sanonut sanaakaan. Aamun iloinen tunnelma oli kadonnut. Yritin unohtaa hänen sanansa ja olla taas niin onnellinen kuin ennen. Noin kuukautta myöhemmin tapasin toisen naisen ensimmäistä kertaa. Päivä oli lämmin ja kaunis. Lounaan jälkeen halusin kävellä vähän puutarhassa. Siksi juoksin nopeasti huoneeseeni hakemaan hattuni ja takkini. Mutta kun avasin oven, näin jotakin odottamatonta. Nainen istui rauhassa tulen ääressä huoneessani. Pysähdyin heti ja katsoin häntä yllättyneenä. Hän oli noin 40 ja hänellä oli pitkä musta takki. Hänen kasvonsa olivat hyvin kalpeat. Kun katsoin tarkemmin, huomasin jotakin outoa. Hänen silmänsä olivat aivan valkoiset. Silloin ymmärsin, että hän oli sokea. Hyvä rouva, sanoin varovasti. Tämä on minun huoneeni. Luulen, että tässä on tapahtunut virhe. Nainen käänsi hitaasti päänsä minuun. Minun huoneeni, hän sanoi rauhallisesti. Virhe? Ei. En usko, että se on virhe. Hänen äänensä oli kylmä ja tyyni. Ja sitten hän kysyi äkkiä, missä on herra Petteri. Alhaalla olohuoneessa mä vastasin hämmentyneenä. Mutta kuka te olette ja miksi olette huoneessani? Nainen ei liikahtanut. Sanokaa herra Petterille, että haluan puhua hänelle, hän sanoi vain. Hänen sanansa tekivät minut vielä hermostuneemmaksi. Oikaisin selkäni ja sanoin lujasti. Minun täytyy sanoa teille, että olen rouva Petteri. Ja haluan, että lähdette nyt huoneestani. Yhtäkkiä hänen kasvonsa muuttuivat. Rouva Petteri, hän toisti kovaa. Te ette ole. Te ette ole, hän huusi äkkiä. Heti sen jälkeen hän löi minua kovaa kasvoihin. Lyönti tuli niin nopeasti, että horjahdin askeleen taakse. Kivusta ja pelosta huusin kovaa apua. Ääneni kaikui talossa. Vain muutamaa hetkeä myöhemmin kuulin nopeat askeleet käytävällä. Pian herra Petteri tuli huoneeseen. Juoksin heti ulos, kun hän astui sisään. Sydämeni löi hyvin nopeasti. Jäin seisomaan oven ulkopuolelle ja kuuntelin. En voinut ymmärtää jokaista sanaa, mutta kuulin, että herra Petteri oli hyvin vihainen. Hänen äänensä oli kova ja ankara. Sokea nainen kuulosti sen sijaan surulliselta ja epätoivoiselta. Kun mieheni lopulta tuli huoneesta, katsoin häntä heti. Kuka on tuo nainen? Kysyin. Ja miksi hän oli makuuhuoneessani? Mutta mieheni katsoi minua vain lyhyesti. Sitten hän vaikeni eikä vastannut minulle. Hänen kasvonsa muuttuivat taas aivan valkoisiksi pelosta. Hän katsoi minua vain hetken ja sanoi hiljaa, unohda hänet. Enempää hän ei sanonut. Hänen äänensä kuulosti väsyneeltä ja epävarmalta. Sitten hän kääntyi pois, kuin haluaisi lopettaa keskustelun. Mutta minä en voinut unohtaa häntä. Sokean naisen kuva pysyi mielessäni. Siitä päivästä alkaen kaikki muuttui välillämme. Joka päivä oli vaikeampaa puhua mieheni kanssa. Ennen hän oli usein puhunut minulle ystävällisesti, mutta nyt hän oli melkein aina hiljaa. Usein hän näytti surulliselta ja myös vähän pelokkaalta. Hän istui monta tuntia tulen ääressä ja katsoi vain liekkejä.
Joskus hän tuskin liikkui. Hänen silmänsä olivat täynnä huolia. Halusin tietää, mikä häntä painoi, mutta hän ei kertonut minulle mitään. Kun kysyin, hän vaihtoi aihetta tai vaikeni vain. Niin elimme useita päiviä hiljaisessa ja raskaassa tunnelmassa. Eräänä aamuna, aamiaisen jälkeen, herra Petteri sanoi yhtäkkiä jotain hyvin outoa. Minulla on ratkaisu, hän sanoi. Meidän täytyy mennä toiseen maahan. Ehkä Ranskaan tai Espanjaan. Siellä voimme aloittaa alusta. Mitä mieltä olet, Jenni? Mutta hän ei edes odottanut vastaustani. Tuskin oli sanat lausuttu, kun hän nousi ja poistui nopeasti huoneesta. Jäin yksin pöydän ääreen ja mietin pitkään. Miksi meidän täytyy lähteä Turusta? Kysyin itseltäni yhä uudelleen. En ymmärtänyt syytä. En myöskään halunnut niin kauas perheestäni. Äitini ja isäni asuivat Helsingissä. He olivat jo tulleet vanhoiksi ja isä sairasti usein. Vaikka he eivät ennen olleet näyttäneet minulle paljon rakkautta, halusin pysyä heidän lähellään. Koko päivän ajattelin mieheni sanoja. En tiennyt, mitä hänelle sanoisin. Kun hän palasi illalla ja söimme yhdessä illallista, minä vaikenin. Myös hän puhui tuskin sanaakaan. Tunnelma oli kylmä ja hiljainen. Ruoan jälkeen olin hyvin väsynyt. Menin aikaisin makuuhuoneeseeni. Toivoin, että yksi yöunta auttaisi minua ajattelemaan selkeämmin. Seuraavana päivänä halusin miettiä kaikkea rauhassa uudelleen. Kävin sänkyyn, suljin silmäni ja nukahdin pian. Mutta uneni oli levotonta. Näin yhä uudestaan unta mustasta takista huoneessani. Unessani se seisoi taas liikkumatta pimeydessä, aivan kuten ensimmäisenä yönä. Tunsin, että joku katseli minua. Yhtäkkiä heräsin. Sydämeni löi nopeasti. Huone oli pimeä ja aivan hiljainen. Mutta en ollut yksin huoneessa. Sänkyni päässä seisoi joku. Ensin näin vain pienen valon. Käsi piti lamppua ylhäällä. Valon takaa näin hitaasti sokean naisen kasvot. Hän seisoi aivan liikkumatta. Toisessa kädessään hän piti veistä. Metalli kiilsi heikosti valossa. Sydämeni alkoi heti hakata kovaa. Minua pelotti kovasti. Halusin hypätä sängystä ja juosta ovelle. Mutta hän nosti veistä hieman ja sanoi rauhallisesti. Jos haluat elää, pysy paikallasi. Älä liiku. Hänen äänensä oli kylmä ja tyyni. Sitten hän sanoi, minulla on yksi kysymys. Vastaa rehellisesti. Onko herra Petteri mennyt naimisiin kanssasi? Ääneni vapisi pelosta, mutta vastasin. Kyllä. Hän meni kanssani naimisiin. Monet ihmiset olivat häissämme. Nainen vaikeni hetken. Hän seisoi vain siinä ja hengitti hitaasti. Sitten hän sanoi hiljaa. Se on hyvin surullista. Sillä en usko, että hän kertoi sinulle totuutta. Minä olen hänen vaimonsa. En sinä. Hänen sanansa iskivät minun kuin lyönti. Hetken en voinut sanoa mitään. Pääni oli täynnä pelkoa ja sekavuutta. Sinun täytyy huomenna lähteä tästä talosta, hän jatkoi. Jos jäät, näet tämän veitsen. Silloin tapan sinut. Sen jälkeen hän kääntyi hitaasti ja lähti hiljaa huoneesta. En kuullut edes hänen askeleitaan. Tuntui kuin hän olisi vain kadonnut. Sinä yönä en voinut enää nukkua. Makasin pitkään hereillä ja ajattelin vain hänen sanojaan. Näin yhä uudestaan hänen kalpeat kasvonsa mielessäni. Kun aamu tuli, tunsin oloni heikoksi ja hyvin väsyneeksi. Silti nousin heti ylös. Etsin mieheni ja kerroin hänelle kaiken. Kuka on tämä sokea nainen, kysyin. Hän tuli viime yönä huoneeseeni. Hän sanoi olevansa sinun vaimosi ja että minä en ole. Mieheni katsoi minua äkkiä ankarasti. Olitko talon takaosassa? Hän kysyi vihaisesti. Sanoinhan sinulle, et saa koskaan mennä sinne. Mutta en ollut siellä, vastasin nopeasti. Olin koko yön sängyssäni. Hän tuli minun luokseni. Kerro minulle, mitä täällä tapahtuu. Hänen kasvonsa muuttuivat taas aivan kalpeiksi. Hän oli pitkään hiljaa.
Näkyi, että hän oli hyvin hermostunut. Sitten hän sanoi hitaasti, ei, hän ei ole vaimoni. Sinä olet minun vaimoni. Älä usko hänen sanojaan. Hän ei tiedä, mitä puhuu. Sen jälkeen hän lähti huoneesta katsomatta minua enää. Jäin hämmentyneenä. Hänen vastauksensa teki kaiken vielä epäselvemmäksi. Juoksin nopeasti Martan luo. Tunsin oloni yhtäkkiä hyvin pahaksi tässä talossa. Mieheni oli tullut minulle vieraaksi. En enää ymmärtänyt häntä, ja halusin viimein tietää, kuka tämä sokea nainen oli. Kun löysin Martan, hän näki heti pelkoni. Älkää itkekö, hyvä rouva, hän sanoi rauhallisesti. Istukaa ja kuunnelkaa minua, kiitos. Se, mitä minun täytyy kertoa, ei ole kaunista. Istuin ja odotin. Sokea nainen, Martta kuiskasi. Mustan takin nainen on ollut kuolleena jo kauan. Mitä näitte? Oli hänen henkensä. Hän oli ennen naimisissa miehenne kanssa. Hän oli herra Petterin ensimmäinen vaimo. Kukaan ei tiedä tarkalleen, miten hän kuoli. Hänen makuuhuoneensa oli talon takaosassa. Kuolin yönä joku näki miehenne kädessään veitsi. Tappoiko hän hänet? Sitä ei kukaan tiedä. Kun hänet löydettiin, veitsi makasi lattialla hänen vieressään. Ja hänen silmänsä olivat poissa. Joku oli leikannut ne pois hänen kuolemansa jälkeen. Ehkä hän ei halunnut, että hän näkee hänen muut vaimonsa. Seuraava vaimo. Te. Kun kuulin tämän, pelkäsin kovasti. Vartaloni kylmeni ja käteni vapisivat. En halunnut olla minuuttiakaan kauemmin tässä talossa. En edes odottanut puhuakseni uudelleen mieheni kanssa. Jo samana päivänä lähdin talosta. Jäähyvästelin nopeasti Martan, otin laukkuni ja käskin kuljettajaa viemään minut takaisin Helsinkiin. Nyt asun taas äitini ja isäni luona. Siellä talo on rauhallinen. Nukun joka yö hyvin. Vanhempani ovat tänään ystävällisempiä minulle kuin ennen. Joskus kuollut siskoni vierailee unissani, mutta en pelkää häntä. Hän sanoo minulle sinkien niin, että sokea nainen etsii minua yhä Turun talossa. Hän haluaa tappaa minut, koska hän on mustasukkainen minulle, mutta hän ei löydä minua sieltä. Hänen täytyy odottaa herra Petterin seuraavaa vaimoa.